Me ollaan täällä Nikin kanssa aamulenkillä. On tosi lämmintä, tosi kosteeta, tosi ihana kesäinen keli. Huomaan itsestä, että toi lähestyvä työn aloitus alkaa jotenkin ihan itkettää, mutta joka kerta kun sinne töihin on mennyt, niin sitten on silleen ekana päivänä, että eihän tää nyt ollutkaan niin kauheeta ja ihan samalla tavalla edelleenkin. Ehtii olla perheen kanssa ja ehtii tehdä kaikkia kivoja kesäjuttuja ja olla puutarhassa ja lenkkeillä ja hoitaa eläimiä. Ja se on se etukäteis semmonen ajattelu ja vatvominen. Se on se pahin. Mutta ei ole ollenkaan niin paha kuin silloin, kun mä oon ollut esimerkiksi kukkakaupassa töissä, harjoittelussa. Tai sitten semmoisessa paikassa, missä on muuten aspaa tai onhan mulla nytkin aspaa, mutta on niin pieniä hetkiä, että ei ne sillai rasita. Ja se vika ei ole niissä ihmisissä, vaan siitä, kun on niin semmoinen ärsykeherkkä ja uupuu hirveästi sosiaalisista kontakteista. Ei ole kyse siitä, että niissä ihmisissä olisi mitään väärää. Se on tää mun hermosto, mikä ei kestä kauheasti kuormitusta ja tarvitsee paljon palautumista. Sinne tulee metsämansikoita, ahomansikoita. Tästä voi ottaakin, kun tämän tien varressa ei kauheasti autot ajele. Aivan ihana keli. Ei niinku paljon, ei kyllä pysty laittamaan vaatetta päälle. Tosi kuuma. Mutta ihana, aivan ihana kesäkeli. Tuo on tommonen ikivanha omenapuu. Se ei tuota mitään satoa enää, mutta se on tosi kaunis tuolla vanhassa. Tai siis tuo vanha puu on kaunis tuolla maisemassa. Tosi kaunis. Tässä on tämmönen niitty. Tää on ihan täynnä niittyleinikkiä. Käytetään ihan samoja käskyjä, mitä käytetään tuolla vetokoiran maailmassa muutenkin. Tästä vaan. Joo. Tää on vähän... Eli paina vaan ja ajele eteenpäin. Niin.
mun pakko kääntyä tästä. No. Joo, tämmönen. Laitetaan noille pikkupupuille tonne ankkalaan, kun ne on ankkojen kanssa samasta. Ankat on nyt ollut yötäkin ulkona, mutta tämmönen kivan kokoinen pesäkoppi. Mies on töistä tuonut tämmöistä ohutta vaneria, että kestää minkä kestää sitten, mutta tää on aika hyvä siihen tarkoitukseen. Siinä on jalatkin, niin ei ole ihan kiinni siellä maassa. Niin laitetaan tonne purua ja heinää, niin sinne on sitten mukava mennä suojaan. Sellainen kotikolo tuli siitä. Onhan tuo nyt vähän isompi kuin nämä, mitä saa ostettua kaupasta. Joo, varmasti tykkäävät. Tästä vaan kansi auki. Sitten voi puhdistaa tän. No, nousepas nyt. Joo, tollanen. Siinä voi laittaa enemmänkin heinää. No, noin. Ne meni nyt ulos, kun sade loppui, mutta saavat testata sitten illalla, kun tulevat sisään viimeistään. Menkää vaan tytöt ulos, menkää. Niin, Lempi tuuppas vähän tyyneä pyllystä, että menepäs nyt siitä. Menkää vaan ulos. Onko siinä kiva patsastella? Niin, onko sillä hieno uusi koppi, onko? Onko kiva koppi? Iso pesäkoppi on. Tämmöset Naikin, mitkä lie juoksukengät Roskiksesta. Okei, toi on vähän, ton voi liimata, kärjet irvistää molemmista, mutta ihan sika hyvät jalassa. Mulle kelpaa, mä oon tämmönen, suosin kaikkea kierrättämistä ja tämmönen roskisdyykkari. Hyvät popot. Noniin, meinasi jo kaatua. Nää liikkuu nää kivet täällä, kun tää on aika uusi paikka. Tää on tämmönen, tää on niinku ennallistettu koskipaikka. Tässä oli ennen semmonen pato. Tää ei oo kauhean montaa vuotta ollut tässä vielä, niin nämä kivet ei ole ihan asettunut tähän.
Varo Viljami, ne liikkuu ne kivet. No. Ei ne ollut liukkaita, mutta ne liikku. Meinasi jo kaatu. Onpa nättiä. Mikä? Puu, joo. Onneksi kukin vielä. Joo, hän haluaa kuvata tässä tommosella jalustalla. Juu, ei tarvi lähteä kovin kauas kotota, että on nättiä. Voidaan käydä sielläkin. Tai niin kuin mennään sinne syömään. Onkohan toi, ei toi kovin syvää varmaan. Tuossa on tämmöistä tasaista kiveä, ei siis mennään sinne. Kato mitä muuta on. Siellä on hirveästi nuijapäitä. On tämmöisessä oikein mutalillus. Älä putoo sit. Hirveä kuhina käy. Siellä on satoja nuijapäitä.